Terve teille, hyvät katsojat! Teitä tervehtii karjalan kielen kodiorganisaatio ja minä sen johtokuntalainen, vieljärveläinen Natalia Antonova. Szypaniekku, libo kalitta, libo vie näppipiirai on ammuinen karjalainen pastos. Se ei ole piirai, kui nykypuaksu saa kuulta. Szypaniekku on rugehinen argi syöminen. Karjalaiset sanotaan nenga. Szypaniakas pitää olla lehmän händeä. Ja sanotaan nenga. Szypaniekku tarvitsee kaheksua. Davaikua yhteis varustamo einhet, kudemat pitää meille tänä päin. Muistakua, szypaniekku tarvitsee kaheksua. Ensimmäinen eineh, hapaimaido. Libotahvie hyvin pädeu kefiiru. Ensimmäisessä astias minulla ollaan hapaimaidot. Toinen astia, maido. Tässä minulla ollaan rieskat maidot. Toisessa astias ollaan rieskat maidot. Kolmandes astias ollaan kannatekset. Jäitsät. Neljändes astias ollaan jäitsät. Viiendekse syväimet. Tässä minulla ollaan suurim syväimet. Kuudendekse voit. Kuudendes astias minulla ollaan herotut voit. Seitsemändeksi jauhot. Rugehiset jauhot. Seitsemändes astias minulla ollaan sieglotut rugehiset jauhot. Ja kahdeksas muistakua tässäkin. Suolu. Minä lisäsin 2 astetta. Ensimmäiseksi nijuhiset jauhot, libo valgiet jauhot. Ja toiseksi vie kartohkat, kartohku syväimet. Tänä päivänä rubimme luodimaan szypaniekua 2 syväimenkel, kartohkankel ja suurimoinkel. Alkuamme tahtahan luoindas. Sihniskoih meillä pitää olla hapaimaidot, kannatekset, suolat, nijuhiset, libo valgiet jauhot ja rugehiset, libo mustat jauhot. Onko tämä vehke tuttu teille? Tiettäväinen, se on värtin. Tämä on minun oma värtin. Nikudai emändy ei anna omaa värtinää toiselle naiselle emändelle, kun hänen nero jäs hänenkel. Tahtahan niskoih meillä pitää syvä stautsu. Ja värtin. Kai luoimo värtinal. Muistakua ottaa kai einehet vähästy ennepäin jäskuapaspäin. Ei pie einehet oldas vilut. Esimerkiksi kuammo meidän stautsah hapaimaidot. Nenga 250 grammaa hapaimaidoa libo kefiroa. Lisämme tänne 4 lusikkua kannatestu. 2 suurta libo 4 pienempää. Hyvä. Pieni lusikkainen suolua. Pieksäämme värtinällä. Nygöi valgiet jauhot, nijuhiset jauhot. Nenga myös 200-250 grammaa. Valgietu jauhua minä panen sihniskoih, kun tahtas olis sitkeämpi, kun kuoret ei huorottas. Pieksäämme hyvin. Vähäisin lisäilemme tänne rugehistujauhoa. Ei kerras äijin, vai vähäisel. Ja tuoste hyvin pieksemme. Panemme rugehistujauhoa stolan reunasel. I toiseksi pesemme meidän värtinäsel jauhol,
ihan kuival jauhol. Vahnat rahvas niin vovse ei pestä värtinää viel, pestää vai jauhol. Värtinäsen asetammo bokkah, hyvin kastamo meidän käet jauhoh, da hiljakkasin kuammo meidän tahtahat stolan pinnal. Nyt meille pitää hiljakkasin kerätä tahtas yhteen tukkuun. Katsokkoa pitää, kun se olisi ihanmoinen sagei, ei notkei, no samalla lailla ei liiaksi kuivu, gurouno plastiliin. Nykyään pitää vieretellä tässä tahtahas moisen vuoluskan, ihan kämminil stolan pindua myöten. Vuolusku on valmis. Nykyään sormien nokkasil meille pitää erotella tässä kakkarat. Kastamo sormen nokkaset rugehiseen jauhoh. Da nokkasien vuoh katkuomo kakkaraiset. Yksi kakkar, toinen, kolmas, neljäs, viies, kuudes. Kun su kuuletto tahtas rupeaa tarttumaan sormiloih, kasta konet uvessah rugehiseen jauhoh. Nykyään kakkarois mei pitää pyöritellä pyöröit. Otamo kakkaraisen da kämminin vuoh, pyöritämme moisen pyöröin, libo vie vuolimmo pyöröin. Pyöröit pitää olla moiset, kun päälle ei olisi ruppia. Kun nämä rupit kai mennä sinne tahtahan sydämeen. Ruppia ei pidä olla sen tähden, kun kuoret ei huorottas, ei levittäisi, oldas yhtäläiset. Nykyään pyöräis laimo pärpätsyt. Da asumo moiset suottoiset. Tässä meille on 5 pärpätsyä. Ensimmäinen suottoinen on valmis. Laimo toisen suottoisen. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 25 kordu da vie 2. Meillä rodeu 27 kordu, 27 šipaniekkoa. Otamo suottoisen pärpätsy kämmeneh da ojendamo meidän pärpätsyt. Kun suottoiset oldas yhtäläiset chomat. Nykyään meidän pärpätsyt ajelemmo kuoriloiksi. Otamo käsi meidän värtinän, ensimmäisen kuoren, viedämme tämän kuoren jauhoilua, vähäsen ripoitamme päälle rugehistut jauhoa, da uvessa kuoren omanitsen tyveh. Otamme värtinän käsi, da rubiamo hiljakkaisin ailemah kuordu. Vai eipä ylen äijäl painoa kuordu stoloa myötä, se tarttuu stolah, pidä ainos hurual käel vierettellä kuordu. Voipi chotaja. 1, 2, 3 kuori kääntyy. 1, 2, 3 kuori kääntyy. Šipaniekkoih niškoih pitää olla hoikukuori, ei järei. Voipi käännellä kuordu toisella puolella. Kun su lopemmo kuoren ajelemisto, mustakkoa pitää ylen hoikasiksi luodia kuoren reunu, a keskikohtu jättää vähästy sagiempakse. Tämä kuoren keskikohtu jääbi vähästy sagiempakse, kuoren reunat ylen hoikaset.
Se pitää laatia nenga, kun syväimet pysyttäis kuoren piele. Huruan käen vuoh kienemösen värtinäsen piele. Oikein puolelle ripoitamme stolan pinnalle vähäinen jauhoa ja panemme kuoren sen piele. Otamme toisen pärpätsyn. Ensimmäisen kuoren piele ripoitamme jauhoa ja juuri sen piele asetamme natrovimme toisen kuoren. Meillä on ajeltu 2 kuordua, muga 27 peräkkäin. Se on tietäväinen ylemoinen jugeida pitky ruodo, sen ennen vahnas kun pastettiin champagnekua puoksuh, a pastettiin ihan pyhin päivin. Karjalaiset emändät nosti ylen ajoi huondeksel 5-6 chasun aigua. Sen kun kuni syötät suuren perheen ja ajallet sie 50-60 kuordu peräkkäin, aigua piti olla 2-3 chassukin. Katsokko, minä jagoin net 2 suottoseh, ja sen kun kuoren keskikohtu oli moinen sangitsäinen, a reunat moiset hoikaisempat. Tässä rodih moinen mägyritsäinen. Se pitää olla välttämättä, kun oikein ajalla kuorii. Jokaiseh moiseh pinoseh suottoiseh vois panna nenga 15 kuordu. Enempää ei maksa, sen kun sit kuoret tartutaan toinen tostu. Nykyään katamme meidän kuoret puhtahal kangaspalasel, kun et ei kuivettas. Rugihiset kuoret yleen varataan kuivandua. Itse rubiemme varustamaan syväimiä. Ensimmäiseksi meille on tässä kartohkusyväin. Toiseksi suurimmat. No kartohkusyväin on jo moinen nykyaikainen syvän. Kartohkat hän tuldi Karjalah myöhään. Ennen vahnas karjalaiset luoittih champagnekoi kaikenmoisis suurimois. Nämä suurimmat minä livotin hapaimaidoh vie eglei illalla. Net yön ajan muijottih täs tauchas. Huonteksel minä lisäin tänne vai suolua ja sit hyvin pieksän. Katsokko nämä suurimmat suurim syväimet, se jo olla moiset sagiahkot. Nykyään myö otamme meidän jäitsät ja eroittelemme valgiaiset ja keltajaiset. Keltajaiset meille pitää panna nämih kannateksih, a valgiaiset panemme meidän syväimih. Tänne kannateksih lisäämme vielä puolen lusikkasen suolua ja pieksemme. Nyt meille jäitsy kannatekset pitää silloin, kun rubiemme yhdistämään champagnekoi ennen pätsih panendua. Nyt ollaan valmiit. Tänne suurimoih lisäämme vielä herottuu voidu. Voidu ei pidä jälöjä, sanotaan hei. Champagnekas pitää olla lehmänhändiä. Tänne suurimoih pitää vielä soudua. Ihan yhdistäntöä vaste, ennen sodia ei pidä panna. No nenkä pikoi vähän soudua. Hyvin pieksemme. Tämä suurin syväin on ylen ennen vahnallinen. Tässä on toven musto Adaman aikastu duhuu. Suurin syväin on pieksetty hyvin. Se on valmis. Kartohkusyväimet survomo jäitsänkel.
Mustako ainos katsoa, kun ei olisi kurkoidu. Kurkoi shupaniekah ei päe. Syväimet olla valmihet, nygöi yhdistämäh. Yhdistäminen on vaikea dielo, se tarvitsee nerua. Gaharja vuoteh voibi. Katsokko tänne. Me avaamme meidän kuoret ja otamme ensimmäisen yhteenpinosen. Toisen jätämme kattiloin alle, kun ei kuivis. Tämän kuoripinoisen me käännämme toisella puolella. Sen tähden kun tuosta kuoret ei tartuttaisi toinen tostu. Otamme kuoren. Ja tähän meillä pitää vielä olla moinen stokan maitoa. Rubimme kastelemaan lusikkoa. Otamme täyden lusikan syväindy, vähän vielä pielegi. Kastamme lusikan maidoloih. Ojendamme kartohkat kuordu myöten. Jättäjien laidassah, kuoren laidassah 1 santi väliin. Varustamme esisormet, käännämme alakolkasen ja 2 sormen vuoh matkuamme ylöspäin. Tässä asetumme, käännämme vähäisellä esisormet alaspäin ja matkuamme ylös. On ylen tärkeä muistaa, kun nämä näpistykset pitää upottua syväimmin, ei pidä jättää niitä törröttämään, kun ne paletaan patches ja rojah kovat. Ja vielä on ylen tärkeä jättää tässä moinen laidu, kun venehyt rouno. Sitten kun rupeamme panemaan kannateksia piele, pitää, чтобы kannatekset ei levitettäisi kuordumyö, a nämä reunat autettaisiin niitä pidää tukus. Ensimmäinen противни шупанjakkoa olla valmihet. Ennen patchih panendua niitä pitää vielä voidua kannateksel, kus mustato on meille vielä jäitsän keldajasto. Joka šupanjakan syväimen piele panemme lusikallisen kannatestu da ojendamme net šupanjakkoa myöten. Älkää ojentako liiaksi loiton, kun kannates ei pääsisi kuoren piele. Anna se pysyy keskenväsellä. Nykyi vai patchih. Šupanjakat pastutaan rutol. Ennenpäin meidän patchi, elektropatchi, pitää ylen hyvin lämmittää. Panemme sen maksimumalla 250 gradusua. Противно маткуал patchih. Voibi kerroissah yhdistää 3 tai 4 šupanjakkoa. Meidän perhe on suuri. Meille pitää spravivuoksa aika ruttoseh. Katsomme, ollaanko meidän šupanjakat jo kypset. Avaamme meidän mikropatchin. Otamme siitä protivnjon. Pohjat ollaan vielä moiset valkeat, valpakot, pehmiäiset. A pielpäin ollaan ruspakot. Meidän net jäitsän keldajaiset mentiin ruspakoksi. Jättelemme vielä patchih 9 minuutaksi. Käännämme protivnjon toisen puolen ja jättelemme vielä. Nyky meidän šupanjakat ollaan jo räkitynneet, valmihet, otamme ne patchispäin.
tilah panemme suurim champagnekat. Nykymoinen tärkeä dielo on nagu kaikista tärkevin koko tässä champagnekon pastandas. Meillä pitää champagnekat voidoa. Voidoa herotul voil. Musta ensimmäinen pitää lämmittää meidän sulgu, moinen improvisoitu sulgu champagnekon välissä, kun se tulisi lämmäksi. Sanotaan, voidajessa ei pidä voidu žälöjä. Ei pidä kun champagnekan reunat da pohju jäädäs valgeaksi. Sitten sanotaan, että kuin isändät olla skuupat. A kun se voidu on kyllältä champagne, kun on hyvin voijettu, sanotaan sitten äsken, että olla moiset rahmannoit da bohatat. Champagnekat asetamme moisek pidulitsach juodah nenga, kun champagnekan laidu reunu olisi toisen champagnekan piele, kun ne vähäsel oldas korholle. Se pitää laadia sendäh, kun champagnekat kerroissah ei pehmittäs, a oldas moiset kovahkot. Karjalaiset syvät champagnekoi piäsyömisen sanomo maijonkel, ylen harvah chajonkel, enimytteh maijonkel, sendäh kun piettii živattoi lehmiä, studeninkel, kalankel, da konsukai pereh kerävytäh stolan tagan. Hyvää teille syöntöveroa, magiedu champagnekoa suuh. Minä olisin hyvässä mielessä, kun tämä nero, champagnekon pastantu nero, pädis teille eläjäs, kun työ puoksumpah pastasitto champagnekoa omas perheessä, omille sukulaisille, da kelle ollo tuttavaa karjalan kielistu pagin kansua, löydäkkää niitä da olkoa hyvät, laikua mitä tahto yhteis.